Mä oon siis Camilla Tuominen ja mä oon täällä tänään kuvittajan roolissa. Elikkä mä oon kuvittanut se, mitä on puhuttu ja varsinkin just nämä Aijanin puheenvuorot ja sitä sisältöä laittanut kuvamuotoon, joka sitten jaetaan kaikille osallistujille jälkikäteen sähköisesti. Eli siis tämän tyyppisiä kuvia mulla on nyt syntynyt ja tässä ensimmäisessä kuvassa esimerkiksi mä oon vetänyt yhteen sen, mistä puhuttiin aluksi, eli mitkä ne ongelmat tavallaan on tässä koko CX-PA-asiassa, että mikä se on niinku. Ei oikein tiedetä, että kuka siitä on vastuussa ja mikä organisaatio osaa ja mitä se ylipäätänsä asiakaskohtaaminen on ja se asiakaskokemus ja ehkä just sitä, että onko se niin kuin, kuinka niin kuin hyvin johdettua ja vai onko se vaan sattumalta se asiakaskokemus on, mitä on. Ja tämä kuva niin kuin kertoi siitä tässä alun tavallaan kysymyksen tai ongelma-asettelusta. Sitten sen jälkeen puhuttiin siitä, että miten niin kuin erilailla tämä customer service ja centricity ja experience eroaa. Ja tässä nimenomaan sit siitä, että puhuttiin tässä asiakaskokemuksesta ja että kuinka siellä on kolme osaa ja mitä kaikkea asioita ne pitää sisällään. Puhuttiin myös tosi paljon siitä, että kuinka tärkeässä roolissa on tämmöinen empatia, että me oikeasti pystytään menemään sen asiakkaan kenkiin. Ja sitten täällä oli ihan nämä niinku erilaiset vaiheet, mitä tämmöisessä customer experiencen niin kuin ymmärtämisessä on, että ylipäätänsä tulla tietoiseksi ja sitten diagnoosin ja actionin kautta lähdetään parantamaan sitä meininkiä. Ja totta kai tuo myöhemmin tuli mahtavia esimerkkejä siitä, että kuinka voidaan tällaisia oikein taianomaisia hetkiä luoda asiakaskohtaamisessa. Sitten on puhuttu tosi paljon siitä, että okei, minkälainen se on se customer strategy ja mitä se on. Ja just puhuttiin siitä, että esimerkiksi yrityksillä pitäisi olla kautta linjan tämmöinen customer strategy, joka sitten menee niihin eri osioihin. Ja myös sitten just sitä, että mitä kaikkea eri asioita siellä pitäisi ottaa huomioon sen strategian lisäksi. Esimerkiksi just tämä customer journey ja ne mittaamiset ja sitten myös tämä, että miten ne ihmiset eri organisaation osissa on yhdessä tässä. Ja kuinka tämä oli ihana, kun se puhui tuosta työntekijäsankareista, jotka tuntee ylpeyttä siitä, että ovat osana tämän palvelun luontia. Ja sitten tässä oli mahtava taas toi tarina siitä Rich Carltonista, jossa puhuttiin, että mikä se on sitten se oikeasti se niin kun yrityksen oikein niin kun pohjan tähti, johon ne tavoittelee. Sitten tässä on karttakuva siitä customer journeystä, josta puhuttiin paljon, että kuinka sitä voi johtaa. Ja se oli mahtava kanssa just sitä, että kuinka se voi yksinkertaisemmillaan olla tosi yksinkertaista tällä levelillä nolla. Ja sitten kuinka sit voidaan niin kun mennä tarkempaan, mutta et ei välttämättä tarvitse olla kauhean tarkkaa. Että kuinka se hyvä pitää yksinkertaisena. Tässä kuvassa taas puhuttiin siitä, että kuinka tämä mittaamisessa pitäisi ottaa huomioon ei pelkästään se asiakkaan ääni, vaan myös työntekijöiden ääni ja prosessien ääni, mikä oli mielenkiintoista. Ja sitten tosiaan, että prioriteetteja tässä toiminnassa. Tässä kuvassa ollaankin päästy sitten jo näihin lopputuloksiin, eli täällä on nämä Aijanin yhteenveto siitä, että muistilista top tips. Ja mun mielestä tämä oli kaunis ajatus, mitä osassa organisaatiossa tehdään, ja niin kuin esimerkiksi Amazonilla, että jätetään aina yksi tuoli vapaaksi neukkareissa ja erilaisissa kokouksissa, ja se edustaa sitä asiakkaan näkökulmaa. Mutta tämmöisiä kuvia esimerkiksi mulla tuli tänään.